siis mikä päivä tänään on? Tänään taitaa olla My Day-päivä. Tervetuloa tänne laivaston soittokunnan My Day-videoon. Herätys oli 6.00. Vähän väsyttää. Sitten oli 6.04 toi aamuvahvuuslaskennat ja siitä sitten aamu toimiin ja tästä sitten aamupalalle. Tänään on tämmönen perus niin sanottu toimistopäivä tulossa, eli mennään soittokuntaa, reenaillaan siellä, katsotaan vähän keikkakalenteria ja tällaista. Tykkääks tosta? Rampala. Se kärsii. Ampala. Vahvaria, bassa, sitten on kitaristi, tai seuraavaksi varmaan kitaristien paikat ja kiipparit. Sillä löytyy PA-systeemit ja monitorit. Ja Elias Salonen Porvoosta, kitara. Elias Hämäläinen Vantaalta, kitara. Samuli Ruohonen Tammelasta, basso. Kaapo Pihla ja Virta Turusta, rummut. Kaarti. Pansio. Pansio. Orolan panssariprikaati. Upiniemi. Sä kyllä. 11-12. 11-12. 11-12. Mä olin Vempalla. Tällä leffoi. Tuota musiikkia. Käyn salilla. Pelaan dartsia. Tulejohto tai kaupunkijääkäri? Ilmasotakoulu. Panssaritorjunta tai kaupunkijääkäri? Siviilipalvelusmies. Hyvillä fiiliksillä. Hyvillä fiiliksillä. Tosi hyvillä fiiliksillä. Jos mukaan päästä soittaa uusia jatkiakaan ja varmaan ihan taitavia, mitä on valittu. En oo. Älä lässy. Espan keikka. Espan keikka. Logomon keikka. Mä otan kans Logomoa, pääsee kotikaupunkiin vähän soittelen diskoon. 12.5. Mennä syömään. Mennään siellä. Jes, nyt ollaan menossa syömään. Ja monet on mieltä tuolla esimerkiksi kasarmilla kysynyt, mitä me oikein niin tehdään oikeasti. Harva näköjään tietää, mitä soittokunta tekee, niin mä kerron nyt muutaman pointin. Eli me siis keikkaillaan tosi paljon. Meillä on nyt tänäkin vuonna semmonen vähintään parikymmentä keikkaa tulossa. Eri vanhainkotikiertoetta, koululaiskiertoetta, varuskuntakiertoetta ei tietääkseni valitettavasti ole tänä vuonna. Mut sit me ollaan esimerkiksi Esplanaadilla pari kertaa esiintymässä. Logomolla meillä on semmonen diskoilta, jos me ollaan niin kun lämmittelemässä kantahenkilökuntaa ja muuta. Sitten sinne tietenkin täytyy reenata, tehdään erilaisia musa- ja mediaprojekteja graafikkojen kanssa. Yleisesti meidän päivä koostuu siitä, että me ollaan täällä ja tehdään edustusta puolustusvoimille ja tarkemmin niin kuin rannikkolaivastolle. Hei! We'll be right back.
mä soitan metallia. Yleensä on korotus. Viimeksi kun tein, niin penkki oli 130, move niin silloin meni 180 ja vielä pidempi aika on kyykkymaksimista, jolloin meni sitten 200 muistaakseni. Jes, eli päivä on pulkassa ja nyt tehtävänä on se, että päästään takas Pansiaan. Meillä on käytössä henkilöpakettiauto. Me saadaan tällä kulkea, jos emme pystytä tätä käyttämään, eli jos esimerkiksi kantahenkilökunta käyttää tätä keikalla, tai joku muu tämmönen syy, niin silloin me mennään ihan fölillä tänne. Ero tosin siinä on se, että fölillä menee päälle tunti, tällä menee 20 minuuttia. Että paljon käytännöllisempihän on mennä tällä. Joo, päivä on pulkassa, kaikki hommat on saatu tehtyä, niin muuta kuin vapaa-ajan viettoa. Tuli huhu, että päivä on pulkassa. Pitääkö tää paikkansa? Ei, se on rattikelkassa. Yes, tässä on tää EKJ-sipa, eli tarkastukset on ollut varmaan jotain tunti sitten. Huomenna lähdetään lomille, niin ehkä silloin vähän aktiivisemman näköistä. Tänään tämmöstä. Kello on nyt 21.48, iltavahvuuslaskennat on nyt tehty ja iltatoimijat on käynnissä vielä hetken tässä sitten nukkumaan ja huomenna uusiksi niin sanotusti. Kiitoksia, että jaksoit seurata ja näemme ensi videossa. No niin, hyvää yötä, kiitän, lepoa. Samuli Ruohonen, Forssa Tammelasta. Mitä?